Ai, ai. Se on nyt vaan totuteltava kulkemaan tälle. Ehkä se siitä. Saa lahjoittaa aurinkopaneeleita, 12 voltin LED-lamppuja, valaisimia, jos tehtäisiin sellainen 12 voltin järjestelmä tänne. Tai sitten pitää rakentaa isompaa, mutta onneksi tuo radio nyt tuossa pyörii. Se on luojan kiitos, että sen saa pyörimään vielä. On se hyvä homma. Näkin kattoa. Sinut tullaan kohta hakemaan. Pääsit uuteen kotiin. Uuteen kotiin pääset. Kurkur. Moi pientä. Hyvää matkaa. Hei hei. Hyvää matkaa. Se on kuulkaas jäässä. Näettekö? Jäässä on. Tässähän minä näen ilmaisen sähkötolpan. Ilmaista sähköä on siinä. Se on sunnuntaipäivä ja tänään täytyy näköjään vähän kierrellä täällä. Kun kerran tänne nyt tultiin, niin joutuu vähän kiemurtaa ja kaamertaa. Sellaista se välillä tää meininki täällä on. Hemmosta se meininki täällä välillä on. Bauhausista löytyy just tällainen oikein. Tää on niinku juurikin parasta A-ryhmää tällainen purkki. Missä täällä on kassat? Mennään katsomaan, onko ne täällä. Täältä löytyy kassat. Mennään sitten. Täälläksä löytyy. Hei, mikä täällä toimii? Onko tää auki tää kassa? Onks tää kassa? Oudon näköinen kassa, kun ei oo hihnaa. Tollanen. Sitten me lähdetään tankkaamaan. Lähdetään hakemaan edullista polttonestettä. Käyn tässä tankkaamassa, kun mä sain rahaa itse asiassa. Mutta edelleenkään ei ole omia rahoja. Tässä on mulla nyt tietynlainen kuljetusprokkis olemassa. Ja mihinkä mun pitää mennä? En tänne pitänyt. En mä sais ajaa täällä. Mä käyn tankkaamassa 30. 30 pitää käydä tankkaamassa. Pääseeks täältä jotenkin pois? Mennään tonne. Kyllä on kallista. Mä en ole vieläkään käynyt tuolla Gigantissa. No, ei kai sinne kannata mennä. Ei mulla ole rahaa käydä missään. Toistaiseksi tollasissa myymälöissä. Terve! Ja näin. Mitäs tää nyt mentis? Miksi tuolla ei jono? Eiks tonne nyt oikeesti voi mennä kukaan jonottelemaan? Mikä vika tässä jonossa on? Onks tässä joku vika tässä jonossa? Mä en tiedä, miksei tässä kukaan jonota mitään. Minä menen nyt tähän ja tonnekin olisi voinut mennä joskus käymään, mutta ei nyt jaksa mennä sinne. Ajoin vähän väärää kohtaa näköjään, mutta ei kai se maailma siihen kaatua. Kai se sieltä ylettyy. Miten mä saan täältä nyt? Tosta saa tollasen setelin. Tonne laitetaan. Haluskos joku olla Pasi Viherahan yhteistyökumppani? Mä olisin tänään nimittäin tarvinnut seteleitä lainaan. Ihan sen verran, että mä olisin tehnyt vaan videon, että rahaa on. Että joku pari tonnia olisi ollut käteisenä kiva.
Mä olisin tarvinnut sitä vaan videon tekemistä varten ja mähän en tietenkään olisi kertonut sitä. Näinhän on nimittäin tällä kanavalla tyhmille ääliöille tehty ennenkin. Ja he ovat nielasseet kaiken. He ovat nielasseet kaiken kuivana kakkoseen. Tästä otetaan nyt sitten tätä vihreää siirtymää. Paljonkohan sieltä tulee? Ei sieltä paljon kyllä tule. Siitä. Katsotaan miten tää tässä kulkee. No tuli sieltä nyt vähän se. Ettei nyt ihan kondensio vesi pääse tota iskemään tankkia korroosia. Kaikki tipat pitää olla. Katsokaa nyt vieläkin olisi tullut vaikka kuinka paljon sitä ainetta. Nyt sitä tipahti tohonkin vähän. Ei voi minkään. Se on sellaista. Sen takia mulla palaa tuollakin tollanen merkkivirheilmoitus, kun mulla ei ole varaa siihen tuulilasin pesunesteeseen. Se on niin kallista. Kyllä se vähän sen nousi. Ei se nyt mihinkään hirveen korkealle siitä noussut, mutta jos tolla nyt sit pystyttäis niitä firman asioita hoitamaan, niin se olisi jo paljon. Se olisi paljon se, jos pystyisi firman asioita hoitelemaan. Joo. Nyt on sitten taas. Mennään säkkiä tästä näin. Nyt on sitten taas. Myös täältä kautta, kun tällainen reitti on tänne tullut, niin kannattaa näitä juttuja käyttää. Näitä juttuja kannattaa käyttää. Pilteema. Miksi musta tuntuu, että mä ajelin täällä niin kuin vähän tälleen samaa reittiä. Tästähän mä äsken menin ja tulin ja menin ja ties mitä. Niin, tämä ratkaisu tähän asiaan, mitä minä etsin, niin senhän nyt sitten löysi tuolta, sen löysi hän tuolta Bauhausista. Siinä on kolmio, se tarkoittaa sitä, että mä vais tiedä, oliko se mulle tarkoitettu se kolmio. Vähän tällainen eläkeläinen voi tietää. Siitähän voi tehdä huoli-ilmoituksen, että onko hän kykeneväinen ajamaan edes autoa täällä alati kiihtyvissä ja vaikeutuvissa liikenteellisissä olosuhteissa. Sehän on kans niin kun, tai siitähän voi tehdä poliisille huoli-ilmoituksen, että hän ei, jos joku ei kykene ajamaan autoa, niin poliisi sitten tutkii tilannetta ja pohtii. Sitten voi muuten ruveta ajelemaan sellaisella kolmipyörällä, niin sillähän voi ajaa sitten vaikka terveyskeskuksessa suoraan sinne vastaanotolle, koska sitä korttiahan ei voi nimittäin, ei se vaadi korttia. Se ei vaadi korttia oikeasti, niin mopoauto vaatii, mutta tällainen Erkkola ei vaadi. Sitten täytyy muuten sellaista ruveta etsiä. Sitten voikin sikailla ihan rauhassa. Sitten on vaan poliisin kirjoittamia sakkolappuja, tai sitten jos oikeuteen mennään tarpeeksi härskiksi, jos menee, niin sitten joutuu oikeuteen ja sittenhän ne pitäisi maksaa. Mutta ajokieltoa sellaiselle ei voi nykylain mukaan antaa, koska se ei vaadi ajo-oikeutta tältä meidän sukupolvelta. Me voimme rauhassa ajella mopolla ja mennä minne haluaa. Erkkolalla olisi muuten periaatteessa ihan kiva lähteä Lappiin. Siis pitäisi vaan semmonen löytää jostain.
En mä tiedä, olisiko se yhtään sen ihmeellisempi vaihtoehto lähteä sellaisella tuottamaan kohti Lappia, kun mun mielestä se on niinku, mun mielestä se on niinku ihan semmonen hauska laitehan se on. Mutta on se muuten, joskus mä muistan joskus oikeesti, niin näitä oli aika paljon näitä papparaisia, mitkä liikkui noilla tollasilla vehkeillä. Ja se oli niille oikeesti todella arvokas laite, koska sillä pääsi kauppaan ja sillä pystyi hoitamaan nämä tietyt asiat. Ja asiat hoitu edullisesti ja halvasti ja näin. Niin se on niinku se, se on niinku se juttu oikeesti, mikä mun mielestä niinku olisi hyvä homma. Iltaa taas, joo. Iltaa taas. Tällä me mennään kovastikin tässä nyt taas. Ja täällä on näitä tällaisia kaiken maailman hidasteita. Hidasteita on. Joo, tässä on kai kaikkia juttuja valitettavasti voisi sanoa ääneen. Jos kaikki olisi niin sanotusti rehellisiä ja puhtain kortein liikenteessä, niin voisi kertoa ihan kaiken ääneen. Kyllä se sitten niin kuin selkinisi, mutta siinä antaisi sitten liikaa semmoisia kiusantekoavaimia näille latvalahoille, mitä täällä on. Kuten yksi DJM ja mitä näitä nyt on, näitä pimpelipompeleita. Pimpelipompeleita, niitähän riittää täällä Suomen maassa. Toi baari, se vaan vielä jaksaa tossa olla. Ravintola Renkomäki. Onko se oikein ravintola nykyään? Mun mielestä se oli keppana paikka joskus aikoinaan. Keppana paikka. Tääkin on muuten muuttunut tää seutu tässä jonkun verran tässä vuosien saatossa. Mähän asuin muuten 90-luvun alussa tuossa ihan tuossa Venetsiassa. Jotkuthan sen saattaa jopa tietää. Minähän vuonna, se oli 90-92, kun mä siinä asustelin. Ja se oli ihan joku morjesti mun siinä. Kun ei ollut ajokorttia silloin, niin nämä tällaiset syrjätiet tuli tunnetuiksi. Nythän sille ei ole väliä, mutta nyt voidaan hifistellä muuten vaan huvikseen täällä. Eihän sitä tiedä, vaikka tässä kuumottaa, ettei halua poliisia nähdä, niin pitää ajella näitä syrjäteitä pitkin. Eihän sitä koskaan tiedä. Näin se menee. Näin se vaan ihmiset menee. Ei voi minkään. Tässäkin näitä katuvaloja. Mun mielestä näitä katuvaloja voisi kyllä himmennellä. Ei täällä tarvita mun mielestä keskelle iltaa. No nyt on periaatteessa semmoinen aika, että nyt on vielä niin sanottu ihmisten aika. Sitä paitsi tääkin on muuten laajentunut. Ei täällä ennen tällaista määrää omakotitaloja. Nyt sen näkee, kun tässä on muuten valot noissa taloissa. Tämähän oli peltoa joskus 90-luvulla. Eihän tässä ollut niin kuin yhtään mitään. Puhumattakaan, että olisi joku linja-auton kääntöpaikka ollut tässä. Tämä on ihan jälkikäteen tähän tullut. Eilen taas kävi jotain tuossa porukoita pyörimässä tässä ja mulla oli siinä asioita menossa ja ne oli etukäteen sovittu ja mä jouduin valitettavasti sanoa, että laittakaa sähköpostia. Ja muutenkin korona-aikana mua ei kiinnosta kyllä oikeasti kauheasti ihmisiä nähdä, vaikka en mä nyt oikeastaan tiedä,
onko se niin kauhean vaarallista vai ei, mutta varmaan otetaan nyt varman päälle ja kyllä tämä niin kuin silleen hankaloittaa. Ei mulla ole mitään mielipiteitä. Niitä mielipiteitä tulee sitten siinä kohtaa, kun mitä mä niitä sanon. Kohta alkaa taas Pasiradio muuten, niin tulkaa sinne runsaslukuisesti kuuntelemaan niitä mielipiteitä ja vaikka soittamaan ja kysymään yhtä runsaslukuisesti, niin sit selviää. Täällä ei välttämättä aina selviä kaikki asiat. Mutta tervetuloa kuuntelemaan. Sillä me selviydytään näistä asioista. 40 rajoitus on taas tässä näin. Sitten täytyy vähän hiljentää. Kyllä täällä on ihan älyttömästi tullut taloon, niin kuin näette. Tänne. Ei täällä niinku... mitään ihmeellistä. Mulle tuli yhdeltä operaattorilta muuten tuli oikein sähköposti, että mulle ilmoitettiin, että hyvä mobiilikäyttäjä, olemme tehneet verkon parannustöitä ja sinä huomaat sen laadukkaampina puheluina ja laadukkaampina mobiiliyhteyksinä, niin sen innoittamana minä teenkin sitten tämän kyseisen verkonhaltijan liittymällä testin ja testasin sitten sitä, niin joo, tulihan siihen 300 megaseen liittymään, niin siihen tuli 3 megaa sisään ja 1,5 megaa ulos, että vähän voisi vielä ehkä vähän parantaa. Vähän voisi parantaa, mutta tuolla Telialla sitten taas, niin sillä tulee huntti sisään ja lähtee 60-70, että se on oikeasti aika... Vesissä on eroja, niin sanotusti. Ja se on vaan oikeasti semmoinen juttu, että... Se on vaan semmoinen juttu, että... Että ihmetellä pitää. Mitä tuolla palaa jotain valoja tuolla reunassa? Mä en tiedä mitä tuolla on. Jotainhan siellä on. Pitäisikö laittaa ihan tosta navigaattorit käyntiin, että näkee missä mä oon. Onks nääkin muuttunut? Mä kävin meinaa... yhdessä paikassa, niin siellä oli ihan kaikki muuttunut. Ei siellä osannut enää edes ajaa. Siis lähinnä... Tai no, se paikkahan oli toi. Siellä missä on se, mikä tää on, tää herrasmanni. Niin sieltähän menee se tie sinne. Mikähän paikka se nyt oikeasti oli? Siis sieltä menee tie sieltä Ahtialasta niin kuin siihen sinne Esan kirjapainon lähelle. Niin sitä on muutettu sitä tietä silleen, että se ei ole enää niin kuin suora tie. Siellä joutuu, niin kuin, se on osa on pyörätietä ja osa on ties mitä. Ja mä kun siitä ajelin kerran, niin mä en nyt lähtenyt etsimään enää sitä kiertotietä, sit virallista tietä, vaan pyyhkäsin pyörätietä pitkin vaan menee niin kuin ennenkin vaan on ajettu. Ja tää muuten ihmiset, vanha Orimattilan tie, ennen vanhaa tästä mentiin Orimattilaa. Tää oli niinku sellainen valtapaana. Ja se oli just tällainen. Mä en muista milloin toi uusi tie tohon tuli. Mulla on sellainen hämärän muistikuva, että se olisi 90-luvulla tai 80-luvun lopulla siihen tullut. Mut tää on se tie oikeesti, mitä ennen vanhaa ajettiin. Lähetään tänne päin.
Lähdetään tänne päin. Ihmiset ajelemaan. Lähdetään tänne päin ajelemaan. Meninköhän me vähän liian... No, mennään nyt sitten täältä. Samahan toinut sitten. Mistä sitä nyt ajellaan? Mennään täältä. Tää on ainakin ihan kuiva tää tie. Täällä ei oo tuota suolaa. Sen takia mä nyt tänne sivuladulle lähdinkin ajeleen, kun mä yritän välttää sitä suolaa. Tässä pitäisi muuten tulla junan ratakin jossain kohtaa, mikä ylitetään. Kuulla möllöttää siellä suoraan edessä, niin kuin näette. Eikö ole mukavaa? Eikö ole mukavaa? No onhan se tosi, tosi mukavaa. Missäköhän kohtaa se junarata muuten tulee? Se on tossa ihan kohta. Ei sieltä eilenkä ketään tullut, niin ei sieltä tuu tänäänkä ketään. Vai miten se piti oikeesti ajatella se asia? Onko tässä nyt jonkunnäköinen junarata sitten? Oh, siinä on stoppimerkki. Ei näy ketään. Ei näy ketään. Mitä siinä muuten tulee? Ei se kyllä juna on. Mikä tää on? Mä rupasin kattelemaan, että tuleeko sieltä oikeasti juna vai eikö sieltä tule. Ei se juna kyllä tämä ole. Näytti muuten junalta, kun toi raktori tosta tuli, niin kun mä en nähnyt oikein missä kohtaa se liikkuu, niin näytti ihan siltä kuin olisi juna tullut. Mutta se on vaan, aina kun tollaselle kiskolle meet, jos sieltä jotain näkyy valoa sieltä päin, niin suosittelen, että ei kannata mennä sinne kiskoille. Toi näytti muuten ihan siltä kuin se olisi ollut juna. Ja sitten kun mä olisin katselemaan siinä tarkemmin, niin näytti siltä, että se olisi ollut joku työkone. Mutta ei se sitten ollutkaan, kun raktori siinä junaradan vieressä menee tie. Mutta tällaista se elämä välillä on. Joskus on tollasta ja joskus ei ole tollasta. Ja... Täälläkin on taloja ihan älyttömästi. Ei se ole enää tämäkään paikka mikään semmonen semmonen niinku mikään syrjäinen paikka. Tähän tulee auto vastaan. On nää Mersun omat valot. Onko siinä joku kävelemässä? Hiljennetään nyt sitten. Se on joku koirankaa kävelee siinä. Otetaan nyt varovaisesti. Tässä on syytä ottaa varovaisesti. Tässä koskaan mikään niin kiire on, että pitäisi kaahata. Totakaan muuten ei olisi nähnyt, ellei silloin olisi ollut noita huomioliivejä. Sen takia mä ihmiset teille sanon, että jos teille ei ole heijastimia, niin kuin esimerkiksi mulla ei ole, niin lähtekää siitä olettamuksesta, että se autoilija ei oikeasti teitä näin. Silleen. Saattaa olla semmoinen halpa henkivakuutus toi homma.
kuu siellä möllöttää. Kuu möllöttää. Kuutamo. Onks tää nyt sitä kuutamo-urakkaa vai mitä tää? Mitä tää nyt sit on? Sitä tää nyt varmaan sitten on. Mä ajelen tällaista terapia-ajoa täällä suolaamatonta tietä pitkin. Haluan nauttia suolaamattomuudesta ja terveistä vihreistä arvoista. Sitä minä haluan harjoittaa. Missäköhän se meidän koiran pentu menee? Se on varmaan jo Keski-Suomeen lähtenyt. Siellä se köllöttää. Ai hyvät valot. Kyllä nää nyt jotenkin ajelee. Ei nää nyt mitkään hyvät mun mielestä ole, mutta kyllä näillä nyt jotenkin ajelee. Mitäs tähän pitäisi sanoa? Kiitos lahjoituksesta. Jokuhan nää lahjoitti mulle nää valot. Oli vielä saatesalat, että sanat, että turvallisempia kilometrejä. No sitä varmasti on tullut. Sitä varmasti on tullut. Nissanissa ei ole muuten lisäpitkiä vielä ehkä valoja. Että siihenkin melkein tarttisi jotkut. Nykyään niitä on aika paljon ihmisillä tuolla jossa näin. Tää on halogeenilamput. Viehän nää nyt tietysti sähköä vähän enemmän tässä. Ja kyllähän ne tietysti laturiakin rasittaa ja vähän vie polttoainettakin enemmän. Mutta periaatteessa on niin vähän tässä tapauksessa. Että sille ei ole ihan kauheata merkitystä. Pääasia, että näkee. Se on kumminkin oikeasti. Niin. Ja vielä kohta kun tulee lumet maahan, niin. Kohta kun tulee lumet maahan ja saisi jostain nastarenkaat. Tai sanotaan, että kun saisi vaunuun. Vaunuun mä tarttisin muuten 4 Soliferin vannetta. Siihen mun Soliferiin. Mä tarttisin 4 vannetta. Niin mä kävisin tuolta halparenkaasta kysymässä, että olisiko siellä mitään erittäin halpoja nastarenkaita vaunuun. Ne vois laittaa siihen vanteille ja sit sillä pääsis niinku ajelemaan. Sit sillä pääsis talvellakin käymään jossain. Kyllä mä meinasin, että jos ensi talvena suinkin jonnekin pääsis käymään pienen lenki heittää. Mielellään jossain 20 pakkasessa, se olisi kiva. Kiitoksia paljon. Mikä takia joku kyselee, onko tekemisissä vielä? Mä olen tekemisissä tai sitten en ole tekemisissä. Se on niin yksinkertaista. Ja sit mä oon ihmetellyt suuresti sitä, että miksi jonkun pitäisi olla tekemisissä jonkunkaan. Et mikä se niin kun on tää juttu, että mikset mee sinne, mikset teet tätä, mikset teet tota. Tää somemaailma kyllä oikeesti vähän kummallinen maailma siinä mielessä, että ei tää nyt mitään realistista elämäähän tää ei niin kun oo. Niin kiinnosti. Ihminen on utelias. Mäkin on aika utelias. Mä kaappaan semmosia radioviestejä, mitä ei saisi kaapata, kun mä oon niin utelias, että mä niitä haluan kuunnella. Mutta toisaalta radiolaki antaa periaatteessa siihen mahdollisuuden, että jos joku vastaanottaa viestin, joka ei ole hänelle nimenomaan tarkoitettu, niin hän ei saa kertoa tämän viestin olemassaoloa, eikä hän saa hyödyntää tätä millään tavalla ja näin, niin jos nyt vahingossa joskus jotain sattuu kuulumaan, niin radiolakihan sen sanoo sitten, että ethän sä ole mitään oikeasti kuullut. Esimerkiksi jos poliisi tulee kysymään, niin ethän sä mitään ole voinut kuulla, koska sun pitää noudattaa sitä radiolakia.
yksinkertaisestihan ei mitään ole koskaan kuultu. Ylipäätään on mitään koskaan voitu nähdä, koska esimerkiksi joku niin, jos poliisi kysyy jostain lainvastaisesta toiminnasta, niin eihän, sehän on laissa kielletty olevaa toimintaa, eihän silloin sellaista voi edes tapahtua. Vai onko mä niinku ymmärtänyt jotain väärin? Että totta kai se menee silleen, että jos joku kysyy jotain, niin eihän sellaista voi tapahtua, kun se on laissa kiellettyä. Tai näin mä oon niinku asian ymmärtänyt. Joo. Täällä me mennään jossain, ties missä. Ties missä mennään. Ei, ei. Tuossa muuten alkaa nämä keltaiset valot. Nämä oli joskus 90-luvulla mulle tosi vaikea paikka, kun mulla oli migreeni. Niin hyvin useasti nämä tällaiset valot aiheutti migreenikohtauksen. En tiedä miksi, mutta näin kävi. Ja mä muistan monta kertaa, mä jouduin niin kuin autolla pysähtymään. Mä jouduin autolla pysähtymään monesti sen takia, kun iski migreenikohtaus, kun mitään et nähnyt muuta kuin sellaista vipinää kävi päässä, silmissä. Niin oli pakko niinku pysähtyä ja se yleensä meni siinä 15 minuutissa ohi. Ei siinä mitään, mutta se 15 minuuttia piti odotella tienposkessa, että oli niinku niin sanotusti taas takaisin back in business. Silloinhan mulla oli hurjia ajoja 90-luvun alussa, niin se oli sellaista 60-70 000 vuosi, mitä mä ajelin. Mulla oli vähän niitä firman asioita ja bisneksiä, mitä piti käydä hoitamassa pitkin Äänekoskea ja Turkua ja Helsinkiä ja Vantaata ja Tamperetta ja Lappeenrantaa. Mulla oli tosi paljon bisneksiä siihen aikaan. Se oli silloin 90-96. Silloin oli bisneksiä tosi paljon ja silloin tuli semmoinen 60-70 000 vuodessa kilometriä. Nykyäänhän niitä ei tule paljon mitään, mutta vähän onkin eläkkeellä, että niitä enää ei ole sellaisia bisneksiä, että pystyisi niinku tollaisia kilometrimääriä tekemään. Mulla oli kaiken näköistä. Mä nyt en viitti niitä nyt sen kummemmin tässä avata, että mitä oli ja missä oli, mutta sellaisia toimitusjohtajan hommia oli kyllä aika paljon. Toimitusjohtajan hommia oli. Ne oli ihan kivoja ne tien päällä olevat kaupparatsun hommat. Tykkäsin kyllä. Vielä kun pääsis tekemään semmosia bisneksiä, niin tehän voitte auttaa siinä, että jos teillä on joku paketti esimerkiksi vielä Rovaniemelle, niin lyöt vaan mulle rahat lapaseen siitä, että ostat polttoainetta ja käy viemässä joku paketti jonnekin, niin kyllähän minä lähden. Nyt täällä on niin kuivaa, uskaltaisinkohan mä lähteä jo ajeleen tonne, se suola ei nimittäin nyt enää toimi tossa tiellä. Voiskohan tää olla kuivun? Mä luulen, että tää on kuivun. Kyllä täällä niinku vielä vähän kosteutta on, mutta se ei lentele se suola kyllä siinä. Kyllähän tää varmaan suolattu tää tie jo on. Mut kun tää on kuivunut, niin se ei haittaa. Saisi tulla vaan ne kunnon pakkaset. Kuka muuten muistaa semmoista hommaa kuin se betonitie? Tässä oli 90-luvulla niinku betonista jyystetty tie. Se oli joku kokeilu. Mä en oikein tiedä, mistä sen kokeilun tulokset pääsis näkemään.
mistä sen kokeilun tulokset pääsis niinku näkemään, että minusta se oli ihan hyvä. Minusta se oli ihan hyvä se betoni, että kyllä se vähän jumputti ja jämpätti ja oli vähän semmoinen turr kuuluu, kun sä ajelit sillä, mutta ja varmaan muuten kulutti renkaita. Mä vähän luulen, että se kulutti renkaita se betonitie jonkun verran. Uskaltaako täällä ajaa pitkät päälle? No ei toi ainakaan toi edellä ajava häikästy, mutta tälle pitää sammuttaa pitkä liinit pois päältä, että pärjää. Pitkä liini. Joo, ei muuta kuin hei oikein hyvää alkavaa viikkoa. Mulla on todennäköisesti ihan mukavasti alkaa viikko. Ei kyllä aamukahvia, mutta täytyy mennä. Kaasupulloja saa muuten kans lahjoittaa sitten tota sivuventtiilipulloja, että mä saan tota keitettyä kahvia. Niitä tarttis nyt sitten jonkun verran tossa, että sais sen homman hoidettua silleen niin kuin mallikkaasti. Ja pannu kahvia pitää ruveta veivailemaan. Ai sielläkin on ollut betonitiekokeilu. Niitä on ollut sit monessa paikassa, mutta tässä oli betonitie. Eikä se nyt mun mielestä niin ihmeellinen. Vähän se piti sellaista outoa ääntä, että se oli vähän semmoinen outo kokemus, mutta en mä tiedä. Ja sit sellainen, mä muistan semmoinen jump kuulu, kun ajoit siinä. Jump, siinä oli varmaan niiden laattojen välit. Jonnethan ei tällaisia muista, mutta silloin Pasi on ajellut ilman ajokorttia täällä iloisesti ja turvallisesti ja näin poispäin, että ihan Utsjokeen myöten on ajettu ilman ajokorttia, että pitkiäkin matkoja on menty ja turvallisesti ja Rovaniemellä poliisi toivotti oikein hyvää matkaakin mulle ja katso vaan, niillä oli joku spesiaali viikonloppu, että ne katteli tota vaan noita turvavöitä ja nastarenkaita. Mut ajokorttiin ei nyt sit sattunut kysymään. Tosin mulla oli kyllä vipu siihen, että mulla oli kyllä kaverin, se oli kyllä silloin tehty se homma, oli kyllä huomioitu tällaiselle pitkälle matkalle tää asia, että jos poliisi pysäyttää, niin auto oli kaverin nimissä ja kaveri oli kertonut mulle ton niinku tällaisen maagisen tunnuksen loppuosineen, minkä voi sitten sanoa poliisille, että voi kun toi kortti unohtui nyt kotiin, että on vähän pitkä matka ja auto oli tämän kaverin nimissä ja näin, niin siitä olisi päästy jatkaa matkaa sillä systeemillä, että kaveri olisi sitten käynyt ilmoittautumassa sinne poliisilaitokselle ja näin. Että kyllä tämmöisetkin asiat on jo ennakkoon silloin suunniteltu, että ettei tarvitse kävellä. On hyvä tehdä tätä elämäntapahallintaa ja suunnitelmaa, että mahdollisesti voi sitten näistä kiperistäkin paikoista selviytyä. Ei mulla taas muuta. Hei hei ja oikein hyvää jatkoa kaikille, jos ei omat jatkot riitä. Hei hei! Onpas se muuten iso toi kuusi. Tänään on siis kuukautiset, kun kuu möllöttää. Kerran kuussa on tollanen aika aina. Siellä oli kuukautiset möllöttää taivaalla, kattokaa vaikka itse. Iso kuukautinen on siellä. Meinaisko se tarkentaa koska siihen? Tarkenna nyt. Ei se tarkenna. Miksei se tarkenna? No nyt alko tarkentumaan kuukautisiin. Kato, siellä on. Kattokaa. Hei, älä vedä, koira. Siellä on kuukko. Möllöttää. Kuukko se siellä. Kattokaa vaikka. Käsivaralta muuten kuvaan ihan tivanoksi vaan kaikille.